Tyynenä ja vakaumuksellisen määrätietoisena valmistautuu suomalainen soturijoukko Suursaaren valtaukseen. Vainolaisen isännyys tällä Suomen valtion ruumiiseen kuuluvalla saarella saa nyt riittää. Tästä kypsästä päätöksestä johtuu rauhallinen ja harkittu sonnustautuminen odottavaan taistelutehtävään, jonka valmisteluissa, kuten näemme, ei pienintäkään yksityisseikkaa ole unohdettu tai laiminlyöty. Kokoontumispaikassa on lähtökäsky annettu. Sitä ei suomalaiselle sotilaalle koskaan ole tarvis antaa kahdesti, niin ei nytkään. Jokainen tuntee velvollisuutensa ja on valmis tinkimättä sen täyttämään. Onhan tavoitteena jälleen vapauttaa perivihollisen häpeällisestä ikeestä kappale kallista Suomen maata, joka on suomalaisten, ei konsanaan muiden. Ja jäälakeuksia pitkin etenee suomalaisten soturien valkopukujen ja peloton joukko, odottaen vain yön pimeyttä, jonka turvin se voi alkaa ratkaisevan taistelun. Öinen konsertti oli juhlallinen ja vaikutukseltaan tehokas. Rautaiset pihdit puristavat yhä ankarammalla voimalla Suursaarta, mutta kohti nyt edetään hyväksi avuksi tulleen lumipyryn edesauttaessa valtaushankkeen täydellistä menestystä.
Sakea pyry ei suinkaan ole pysähdyttänyt valtausjoukkoja, vaan malttavainen odotus. Mitään ei mielitä panna yhden kortin varaan, vaan on päätetty tehdä työ taidolla ja lähdetään uudelleen liikkeelle, kun valtausosaston komentaja katsoo sopivan ajan tulleen. Päässeet Suursaaren rantaan, ja jäälle on jäänyt järkkymätön varmistus siltä varalta, että ahdistettu vihollinen jostakin yrittäisi päästä jäälle. Siinä on edessämme Suursaaren ranta, monien unohtumattomien suviretkien kaivattu satusaari. Yön aikana rakennetusta lumimaja- ja telttakylästä sitä katsellaan toisten edetessä yhä lähemmäksi. Lumipyry on vähitellen laannut ja yhä kirkkaammaksi käy päivän loivu, joka ennustaa Suursaarellekin uutta kevättä. Taistelu on päättynyt. Vihollinen on karkoitettu. Suomalaiset miehet polkevat jälleen tätä suomalaista kamaraa. Me aukeavat eräät näkymät. Siellä tuhotun kasinon rauniot. Tässä terävin seipäin varustettu desanttiansoitus ikään kuin vainolaisen huonon omantunnon muistomerkkinä. Tässä tuttu näkymä Suurkylästä, joka ehkä piankin jälleen on avaava vieraanvaraiset tupansa matkailijoille ja kesäasukkaille. Paikka, josta kirkko on hävitetty ja rakennustarpeet saatu mokomaa tallia varten. Niin, paljonhan saarelta voisi kertoa, mutta jääköön tarkempi kuvailu toiseen yhteyteen. Iloitkaamme sotilaittemme kanssa vilpittömästi siitä,
että Suusaari jälleen on meidän. Niin siitä iloitsee radioreporterin puhuttelema alkuasukas sotilaskin. Ja varmasti tämä ilo on koko Suomen iloa. Mutta aiheellisen ja syvän riemun ohella ei Suomen mies unohda velvollisuuttaan. Hän valvoo tiukasti saavutustaan. Nyt ei häntä ole hyvä lähestyä.